Tervetuloa keikalle Pulkkilan hiihtomajalle. Pääsin tänne ennen järjestäjää ja laittelin kaikki pakat valmiiksi ennen kuin porukat tuli paikalle. Kun mä sinut kohtasin, oli ilta ihanin. Hoitajat lauloi ja himmelsi taivaan käsin. Täällä sain soittaa aika monipuolisesti. Soittiminsa kitaraa ja haitaria ja koskettimia. Rakkauslauluja aika paljon. Se Tässä oli pieni haukutus. Ja aivan huikea lopetus, mutta kiitoksia, oli huikea keikka. Kiitos. Riehuin hiihtomajalla illat ja yleisön villiksi sään. Työt hotelli Pulkkilassa yksin päädyin, joten vaan